Moi, siis mä oon yrittänyt kuunnella nyt 2-3 videota, mutta niistä ei tullut niinku oikeesti yhtään mitään. Uskokaa mua, ei yhtään mitään. Aina kaikki meni pieleen ja kaikki oli tylsää ja mä en osannut selittää mitään. Ja mä ajattelin tehdä siitä Riostakin, mut kun ei tänään. Ei tänään. Mä oon tehnyt tänään jo 2 videota ja laitan tänne YouTubeen. Joo, mä tiedän, että mä en ole mikään kuuluisa, todellakaan kuuluisa YouTubettaja. Mulla on 1 tilaaja ja sekin on mun sisko. Mutta yhtäkkiä mun veljeni, joka on mun vieressä, hän löysi brutal.ion. En tiedä todellakaan mitä Play with friends. Okei. Ahaa, no joo. Ei mennä vaan pelaamaan. Siis sä oot tämmönen joku ruma ääliö. Oikeesti ruma. Olen ruma. Mä heitin ton mun peräasian. Mä tahan sen takaisin. Jee, mä sain sen takaisin. Wutsoo! Sun pitää siis vaan painaa sitä, sit se tulee takaisin. Tai sen pitäisi painaa takaisin. Mä heitin sen taas. Sun pitää painaa vaan jostain pitkään, niin sitten sä saat sen takaisin. Noin. Tää on vaikeeta. Uskokaa mua. Jatkaa tätä vaikka itse. Mun mielestä ei oo. Toi on kivaa. Kannattaa kokeilla. Siis tän nimi on brutal.io, niin kuin varmaan videon otsikosta näettekin, mutta joo. Ei! Eli jos sä saat toisen tommosen häntäasiaan, niin sitten se kuolee. Jaa! Mä lyön kaiken itteeni, mä lyön! Ihan hassuja nämä vihreät asiat täällä. Vihreät materiaat. Mä jätin tyypin kanssa kiinni. Minkä takia mä oon tän värinen? Okei, minun pitää nyt vähän tutkia tätä peliä, niin sit mä tuun takaa. Jatketaan peliä ja yritetään tehdä jotain. Mun häntä lähti irti just äsken. Tai en mä tiedä mikä se oikein nimi on. Mä lyön kaikki. Joku piikkinuija. Se on piikkinuija. Jonkun tyypin nimi on oikeesti Pac-Man. Hänenkin voi jättää tuohon ulkopuolelle. Jaa. Oi, iso. Ei mä sun kannattaa jättää se jonnekin. Koska sulla on noin iso. Oi, mä sain jonkun tyypin äsken. Mä kato. Miten? Mä sain jonkun tyypin. Yeah. Mä en luulin. Elikkä siis joo. Eli tää on tämmönen peli, sen nimi on brutal.io, kannattaa mennä pelaa. Joo, mä oon vähän sekasin tällä hetkellä, mutta... Ei! Kuka nyt oikeesti törmäisi tämmöiseen jättiläiseen häntään? Minä olen törmännyt. Siis nää tyypit jää tämmöisiksi ihan minikokoisiksi. Mut sitten... Ne hännät kasvaa niinku jätti. Joo, en ymmärrä. No. Tämä on hyvin mielenkiintoista, koska sä niinku vaan oot. Oi, mä oon hyvin. Mä oon aika hyvä tässä. Aika hyvä. Mä oon 19. Mä oon 19. Oi, tuolla on kuningas. Oi, mä en ehtinyt nähdä sitä. No, se olisi ollut varmaan jättikokoinen. En mä tiedä näinkö sitä, mutta... mikä toi on? Okei. No joo, eli mä oon valmis tässä näin. Hei, mä näen tossa ton kuningaksen. Ja... Elikkä siis tähän loppuu tää video.